Korfulle tultiin, joo. Joku. Joku linna kuulema. Maksettiin tuossa 12 euroa. Tämmönen joku vanha linna. Mutta Korfulla nyt ollaan tässä. Joo. Katsotaan nyt mitä tämä päivä tuo tullessa. Lähdetään tuonne linnaan katsomaan. Lämmintä on ja... Katsotaan pisiin päälle, että paljonko täällä on lämmintä. Niin, tuolla pitäisi joku kahvila olla, missä on vapaa. Wifi, free wifi. Ja kyllä se aputaankin mennä. Tässä nyt jossain linnan muurilla ollaan. Ollaan joo. Siellä on tuolla ylhäällä joku majakka. Joo, pitäisikö lähteä vähän kiertelemään kivikossa. Mä otin sitä koppule. Tuolla katsoa mitä tuolla on sisällä. Eikö? Ei saa kuvata. Ei täällä kyllä ketään vahtimassa ole. No, eipä tässä nyt kovin kummusta kuvata vauhkaa. Joo, siinä on. Kamerakieltohan siellä. No, eipä tässä nyt. Ei ole mitään ihmeellistä. Ihmeellisiä kamerakieltä. Turisteilla on aina kamera mukana. Sitten palaan tommonen kamerakielto. Hirveä sirkutus käy pois. Tähän liian. Siellä oikein näe mitään, mutta hirveä sirkutus. Siinä jotain tyttöjä on tuonne satamaan suunnattu. Satamaan suunnattu, kato niin. Tämä on tänne tykkipiha. Jos jäänä vähän liian vähän tullut ruutteja, niin se on pasahtanut omaan muuriin. Kyllähän tämä on tämmönen paikka tämä. Täällä on vähän aika monen helle, niin täällä tajan vihtiä ei hirveästi kierrellä. Joo. Pitääkö mä tuolla käydä? Mä katson tähän semmosen sotalaiva menee siihen. Siinä on purjen vene. Paljon. Tuolta ajateltiin käydä kokeilla, jos tuolta tunnelin kautta pääsis tuonne uimarannalle. Mennäänkö me uimaan sieltä? Mennäänkö me sinne uimaan?
pääsee tätä muurilta kuvaamaan paremmin. Ei sieltä vesältä sen kumman mennä kyllä siihen. Kutuustakaan. Lähdetään jatkaa matkaa tuolla. Tähän tuli nyt. No, tultiin tänne. En tiedä, olisiko enää ylemmäs päässyt. Siellä vissi oli tuolla kiinni tuo portti tuonne. Sen verran vähän lämmin ilma, niin ei meillä oikeastaan ollut tämä ylemmäs mielenkiintoa mennäkään. Tänne oli vähän jyrkkää nousua. Paljonko Sirppa oli lämmintä? No on tässä varmaan yli 30. Lähdetään katsomaan, päästäänkö me tuohon alas uimarana uimaan. Heinäsirkka konsertti tuo varmaankin on. Siltä se kuulostaa. Vähän se meinaa hiki. Hikivalua, niin olisi kiva päästä tuonne mereen. Meni piiloon vissi. Siinä oli tuolla se meni vipeen. Pikkunen sisi lisko. Tuolta siihen. Katsotaan pääseekö siitä sinne uimarannalle. Sillä oli kyllä aika vähän porukkaa siellä uimarannalla, että se ketään täällä läpi sinne sitten. Todennäköisesti ei. Pakko katsoa mihin astuu. Tuolta näyttää. Ainakin lähellä on. Varmaan tuolta ei pääse. Meri. Kato, siinä on säppi maassa. Niin ton portin saa säppi. Päästiin uimarannalle. Mahtavaa. Päivän pelastus. Niinpä, onhan tässä täällä pikkusen varjoon näitä vehkeitä. Niin, eli suletaan penkkiä tässä. Tai on kirkas vesi, tuossa on mukava, kun olisi snorklaamassa. Tuolla kyllä mitään nähtävää ole. Eikin olisi voinut ottaa se käyttöisesti hytistä näkyvällä, mutta niin tuo... No, on marssannut. Jääpä nyt vähän.
kameran kanssa. Jotain mulloja, kaloja ällöttää. Nyt on vähän virkistäydyttiin ja käyt uimassa ja linnakierros jatkuu. Tämä oli joku linnan sisäpiha. Kastelin lippalakinkin ihan märäksi. Vähän viilentä. Me jatketaan taas matkaa. Kai se nyt kuvaa sitten. Jos ei kuvannut tuota pätkää äsken, niin sanoin, että näillä pelastusaluksilla mennään tuonne rantaan. Jos satama on tämmönen, että ei pääse tämä meidän pikku paatti siihen sataman laituriin, niin silloin me ollaan täällä kauempana, niin kuin täällä on varmaan kaikki isommat alukset. Ja mennään sitten noilla pelastusaluksilla sinne satamaan, niin päästään retkille tai minne nyt hyvänsäkin. Emme mitään retkiä kyllä ostettu, me käydään aina vaan itse tutustumassa kohteisiin. Yritetään uimarantaa löytää ja kaikkea muuta mukavaa. No tämmöstä on nyt sakintoksessa sitten. Käy vaan kattoo mitä siellä näkyy. Joo, noilla. Noilla me sinne mennään tuonne rantaan. Pelastusaluksilla josta yksi on siinä meidän maisemaikkuna edessä siellä hytissä. Lähdettiin kannelle kävelemään kanssa aamulenkille, kun ei ollut meidän vuoro vielä mennä. Ne jakaa tuolta semmosia vuorolippuja. Vähän tämmönen. Oliko tässä näitä porukkaa tässä paatissa? Joku 2000 varmaan. Yli 2000, niin eihän ne voi kerralla pitää porrastaa aika paljon noihin veneisiin lähtiöitä, niin ne jakaa semmosia lippuja tuolla, vuorolippuja vähän, niin saavat porrastettua tämän lähtemisen. Ja yleensä tuolta kun tullaan pois sitten, niin päästään ihan milloin vaan tulemaan, että ne vaan odottaa, että tulee tarpeeksi porukkaa, tai saattavat aika tyhjälläkin tommosella ajia tänne veneelle sitten. Porukka saa sieltä valuu miten sattuu, jokainen omaan tahtiin. Joo. Siinäpä on.
Joo, tultiin tänne rannalle, tämmöselle rannalle. Tuolla se meidän venekin tuolla laivakin, mikä se näkyy tausta. Oltiin tässä vähän aikaa uiskennella. No niin, kävin vähän uimassa tuossa. Ei siinä tuota... Ehkä kannata kameran kanssa mennä. Ei siinä sen kummempaa kuin viime kohteessakaan, missä uittiin. Niin en tajia vihtiä käydä kuvaamassa niitä samoja kaloja, kun jo räpylöitä, niin on vähän hiasta mennä. Sirpa siellä yrittää mennä. Se on vähän tämmöstä mukulakiviä rantaa, mutta heti tuosta alkaa hiekkaranta. Sen jälkeen ihan hyvä ranta. Ja tässä kelepaa. Tuosta oli pakko tulla pari valokuvaa ottaa. Aika hieno. Papalla on vähän erilainen vene tuossa. Hienoa ilma. Sitten mä näen tuohon kadun toiselle puolelle. Mä otan noista huvijahteista kuvia, mitä tuolla on. Tähän se on se porukka täällä. Tässä on mukava tämmönen muuri. Kulkee loppuu tuonne tuohon uimarantaan. Tuonne. Ja tuosta muurilta pystyy käymään. Tuolla on semmoisia aukoja ja portaita mukavia, mistä voi hyvä käydä uimassa ja snorklaamassa tuossa, niin tämä on silleen kiva rantapulevari minun mielestä. Käydään vielä jossain tuolla kävelemässä ja kattelemassa ja muutaman kerran uimassa ja sitä rataa.